Tiesitkö, että näin Helsingin ratikkaraiteet on eräitä maailman huonoimpia ratikkaraiteita? Useimmat ratikat hajoisivat näillä raiteilla ajamiseen, minkä takia Helsinkin on pitänyt räätälöidä omat raitiovaunut. Miksi näin on? Tervetuloa takaisin kaupungin raiteille. Alkuun on toki täsmennettävä pari asiaa. Tällä videolla puhumme ratikkaraiteista. Emme siis linjoista, kaistoista tai muustakaan raiteiden päällä tapahtuvista asioista. Emme myöskään perehdy raiteiden kunnossapitoon, koska siinä ei ole ongelmia. Helsingissä ei siis ole samanlaisia ongelmia kuin useissa entisissä neuvostomaissa. Joissa raitioiden verkko voi olla vuosikymmeniä laiminlyöntynä, ja raiteista itsestään on tullut vääntyneitä, kieroja ja jopa kuoppaisia. Kunnossapidon sijaan ongelman huonossa raidegeometriassa, mikä on kattotermi kaikille niille tavoille, mitä ratikkaraiteet voivat kääntyä kaduilla. Raitiotien vaakageometria on sitä, että meneekö raiteet suoraan vai kääntyvätkö raiteet oikealle tai vasemmalle. Raitiotien pystygeometria on sitä, että menevätkö raiteet tasaisella maalla vai ylämäkeen tai alamäkeen. Lisäksi raitiotie voi olla kallistettu, jolloin toinen kisko on toista korkeammalla. Helsingissä raidegeometria on monin paikoin ongelmallista, pääosin kahdesta syystä. Ensinnäkin raidegeometrisia muutoksia voi olla liikaa yhdessä paikassa, jolloin raiteiden päältä kulkeva ratikka vääntyy ihan solmuun. Toinen ongelma on siinä, että raiteiden kaarteet voivat olla todella tiukkoja ja äkkinäisiä. Hyvä esimerkki näistä ongelmista on tässä Liisankadun ja Snellmaninkadun risteyksessä. Tässä tämä vaakageometrinen kaarre on todella tiukka ja alle kaikkien suunnitteluohjeiden. Tiukan vaakageometrian lisäksi tässä on reipas pystygeometrian muutos Liisankadun tasamaalta Snellmaninkadun jyrkkään mäkeen. Raiteet ovat myös kallistettuja vinoon. Kaupan päälle Liisankadun puolella on toinen kaarre heti perään. Eikä tässäkään vielä ole kaikki ongelmat, sillä kaikki geometriamuutokset ovat hyvin äkkinäisiä. Kaarteista puuttuvat siirtymäkaaret. No mikä sitten on siirtymäkaari? Se on ratapätkä Jyrkinmäen käännöksen ja suoran välillä, jolloin jyrkkyys kasvaa asteittain. Ilman siirtymäkaaretta ajamista voisi verrata siihen, että autolla mutkan ajaessa ratin kääntää välittömästi ääriasentoon. Tekisiköhän tällä tavalla ajaminen hyvää millekään autolle? No, miksi meillä on sitten nämä solmuun vedettyjä raiteita? Useimmat Helsingin ratikkaraiteet on vedetty todella ahtaiden risteyksien läpi. Esimerkiksi tällä Liisankadulla tästä todella tiukasta mutkasta huolimatta ratikat joutuvat koukkaamaan vastaan tulevien kaistan kautta. Helsingin ratikkaverkko on pääosin rakennettu 1900-luvun alussa, jolloin kaduilla ei ollut autoja ja raitiovaunut olivat reilusti lyhyempiä. Aina 1950-luvulle asti pääosa Helsingin raitiovaunuista oli kaksijakselisia vaunuja, joiden neljällä pyörällä mutkat ovat verrattain ongelmattomia. Helsingin raidegeometria on alkanut aiheuttamaan ongelmia vasta nivelraitiovaunuille, joista ensimmäiset tulivat Helsinkiin 1970-luvulla. Meidän ratikkaverkon haasteellisuus korostui, kun Helsinkiin hankittiin näitä Varjotram-raitiovaunuja. Niitä oli Helsingissä kaiken kaikkiaan 40 kappaletta, mutta ne osoittautuivat aika pian yhteensopimattomiksi meidän rataverkon kanssa. Vaunujen telit, eli se osa, missä pyörät ovat kiinni, eivät pystyneet tarpeeksi myötäilemään vaunujen liikettä, jolloin pyörät kuluivat 10-20 kertaa normaalia nopeammin. Lisäksi vaunujen korirakenteet olivat liian jäykkiä, jolloin niissä alkoi esiintymään murtumia. Vaunut eivät millään korjauksilla pystyneet täyttämään niillä asetettua käyttöä eikä tavoitetta, jolloin tänä vuonna nämä vaunut myytiin vihdoin eteenpäin. Jotta samankaltaisilta ongelmilta vältyttäisiin, Helsinkiin räätälöitiin omat ratikat Varjotramien jälkeen.
HKL:n kalustoinsinöörit kehittivät vaatimuslistan, johon tarttui suomalainen ratikkavalmistaja Transtech. Siitä työstä syntyi Arctic raitiovaunu, jossa ensimmäisenä maailmassa kääntyvät pyörät kääntyvissä teleissä. Ihan vaan Helsinkiä varten. Samasta pohjasta syntyi Tampereen ratikka ja Helsingin uudet pikaratikat. Vaikka näiden ratikoiden keulassa komeileekin nykyään tehtaan nykyisen tsekkiläisen omistajan logo, nämä ratikat kasataan Kajaanin Otanmäessä. Kuulkaa korpeimme kuristintaa. Tämä tarkoittaa sitä, että vanhimpien Tampereella tehtyjä ratikoiden kanssa Suomi on yksi maailman ainoista maista, jossa kaikki raitiovaunut ovat kotimaisia. Hyvien raitiovaunun lisäksi nykyisin pyritään toki parantaa raidegeometriaa. Hyvä esimerkki suuntaus kohti parempaa on täällä Hesarilla, jossa 8 kantotöiden yhteydessä raidegeometriaa parannetaan katujen peruskorjauksen yhteydessä. Täällä tiiviissä kantakaupungissa tämä usein tarkoittaa raiteiden ujuttamista hyvälle paikalle kinkalusikalla. Mutta se kannattaa, sillä jokainen suosittu mutka on äsken sujuvampaa ja parempaa matkan tekoa. Ketään kaupunkiraiteilla.